hullu sekopää on paikalla. Zero Wivers. Ei paineita. Kenkä jalkaa. Laita. Oi saatana Molina, thanks. Ja. Ai, kävin kattoo Simmedalin sivut. Oh jeet, millain mä saan tätä Dual Glutchia. Fight pointtia säädetty, kun en mä muistanut tai osannut sitä tehdä. Ai, me kokeillaan nyt, jos kerettäis ennen kuin reissessi alkaa, niin kerettäis yhtäkkiä yllättäen tota... Mennään vähemmän ruuhkassa, radaan ei tuu niin paljon. Midderi! Vähemmän ruuhkassa ja servuun ei tulisi niin paljon tota valitusta. Jaaha. Liian alhaa. No nyt se toimii. No niin. Ja niin juu, täällä oli tää puolella varikko. Elikkä kokeillaan, se meni tuon radalla ja paint pointtiin säätelemään, jos sais tän Dual Glutchin lähdön nyt sit, kun ei oo kunnon parasta pestävää kytkin, niin noin, elikkä siitä, ja sitten tota noin niin. Vittu tästä ei nyt tästä telemetriasta ei näy tota, jumalauta. Mikä, vitsi kun noi äänimerkit ei tuu mul tähällä, mitä tapahtuu? Jumalautas Finsim Racer hostas mua yhdellä Viberillä. Tuplaatu katsojamäärä. No niin, elikkä tätä pitää säätää ja sit tästä pystyy säätämään bite pointtia, mutta vittu yhtään enää mihin suuntaan se menee. Kui jarru on päällä. Ei vittu, ei tässä mun Dual Glutchin leikissä tuu kyllä mitään. Okei, okay, elikkä mihin suuntaan sit? Millain tää edes kuuluu niinku käyttää? Tää vittu kun olis joku osais, tietäis. Ei ainakaan tohon suuntaan säädy vittu mikään saatana. Pitääkö mun mennä sitä säätelään ton helvetin? Tonne, missä säädetään, niin mä näkisin. Vittu tämmös touhuu saatana. Second glutch, niin tästä näkee, nyt se on 15 pinnaa. Elikkä tässä mä säädän, joo tästä säätyy. Ja sitten tää toinen on niinku täyskytki, vajaakytki. Joo joo. Elikkä millain tää edes vittu kuuluu tehdä tää homma saatana. Niinku et millain tämmösen kanssa lähdetään vittu. Timo, tää seisot ajolinjalla. Noni. Done. Kokeillaas. Kuka siellä seisoo ajolinjalla? Okei, okay, parempi. Kokeillaan sinne vielä kerran. Okei. Okay. Joo. Se oli siis sit se harjoittelu. Voi jumalauta. Ai. Hullu peliä. Ei osannut tytöt sanoa mihin aikaan. Mä oon saa ihmetellyt koko päivää, mitä täällä teki syksynä ja ihan hukassa kyllä kun leppä kerttu ja mä yritin kyselläkin tytöltä, koska tietääkö ne, koska ne tulee, niin ei tiedä. Niin. Sitten mä tein johtopäätöksen, että tulee sitten kun tulee, että ajellaan nyt sitten. Mitä muutakaan ihminen voisi tehdä kuin ajella tätä upeaa leikkiä. No niin, nyt mennään äkkiä kokeilemaan, kerätäänkö.
lähtöharjoituksia vielä harrastaa. Seinät vaattu, joo ei oo. Okei. Ok. Hei, nyt on forseliä vähän. Liian vähän forsee. Niin joku vittu mulla ei oo tää tota sitä päällä sitä. Ei mulla ollu midukka oikeesti mitään kauhean pitkää listaa tällä kertaa annettu. Ah, kyllä kai tuolla sit pystyy jollain tavalla ehkä lähtemään. Helvetti. Mikä täällä on soffi sitten? 2,3 kiloa. Jaa, nyt on mintäni semmonen soffi, että pitäisi olla voitto tulos. Tai sitten ei. Täällä on varmaan helvetin kovia kuskeja ja sitten on helvetin surkeita. Täällä on niin vähän porukkaa, joo easy voitto tulos. Oh. No nyt on forset taas kunnossa, jumalauta. Oho! Mä en meinaa tätä ikin muistaa kääntää oikein. Ulalala. Oho! Annetaan flyeri kaverille. Tai sinun jonkun näköisen ajan, niin vois sit. Sitten vetää toisella kerroksella vähän paremmankin ajan, kun toi meni ihan vituiksi. Käänny. No vaivoin 48 alle, vittu mä oon kyllä surkee kaveri. Uhuhu! Okei. Se nyt riittää sit. Sit kokeillaan sitä lähtöä vielä tästä. Ei vittu. Aha. Get the nonsense. Joo joo.
Ai helvetti, ei tosta kyllä lähdöstä kyllä vittu tuu mitään, saatana. Ei se oo jotenkin luonnollista toi Duagolotse leikki mulla. Joo. Hei. Joko mennään hei kilpailuun. Katsotaas nyt Entries, mitä porukkaa täällä on. No mä oon 9, se on tää näin kovakki. Kyllä nää dopliitti on. Good luck for the race. Katsotaas IRTs, nähdään vähän millaisia ratingeita täällä ilo. Kun ei tää kerro mulla mitään informaatiota. Tää ei kerro mulla mitään infoa tää. Komiaa Jokela. Veivaamaan. Vartin vain 4 lähtöä. Knock hilli. Joo. Louis Perrot, 6600 ratikeukko. Hugo Molina 4200. TP Primo, ketä on näemme palli. 4800. Ville Häkkinen, jumalauta, 3300 ratingin ukko on täällä ajas Häkkisen Ville. 7 sijoituksella, se oli 10 nopeampi, vähän reilu kuin mä. Okei. Rasmus Larsson. 9 paikka, no se on ihan hyvä lähteä. Päästään Jokela samaan huoneeseen, ei täällä ole paljon ukkoja. Varmaan päästään samaan huoneeseen, ei ole mitään ongelmaa. Nytkin täällä on katos niin vähän ukkoja, täällä on, ja tää on suositun pitää fixetti, kun se open, mikä lähtee, open lähtee silloin vartinvaili. Se on vielä vähemmän suosittu kuin tää fixed. Täällä on nyt teki 1500 ratingin, heikoin ratingin. Eiks tää nyt alaikin tääkin saa? Eiku Mark Mohashi. Mark Mohashi, niin missä me löydetään? 1500 ratingin ukko on kans tää, niin ei täällä kyllä tähän aikaan porukkaa. Ehto olla hiukan enemmän, mut ei oikein tää oo. Aliens XD quite some lap time spread. Joo. 46.8 veti Primo. 47.8 oli muu. Ei ku 9 sekunnin lujempaa. Hullua. Hei. Game on. Ai voi voi, mitä se Oliver Clark tuolla läpyttää koko päivä? No! Mitä tää odotellaan? Mitä me odotellaan? Neljä, seiska, kolme optimaali. Paras 4.7793. Ja nyt mä ajoin 4.7928. Ei se nyt kaukana ollut siitä, mutta niin lyhyt rataakin. Kyllä tää nyt pitäisi pystyä parempaan suoritukseen. Tää on kyllä niin hullu rata. Mitä täällä täytyy odottaa vieläkin? Wait. Hugo Molina. Noni, vihdoin ja viimein. Saakeli, ai joutuu odottelemaan. No niin, sitten toivotaan, että
päästäisikö ajelee sitten niin kuin 35 kierrosta elävien kirjoissa. No niin. Ja miten nämä lähtenyt sitten mahtaa onnistua täällä vitun duokalutsille? Tää on kyllä ihan yliarvostettu tää duokalutshomma kyllä. Toi Treksi ja normikytkin on paljon parempi, saatana. Yliarvostettua. Tai sit tarvitsis opetella käyttää. Onks se jotenkin, ei mä osaa käsikytkimiä käyttää. Herranjumalista tuntuu niin epäluonnolliselta. Yrittää ottaa vaan rauhaslähtöä, ettei lähde sutiin renkaat, niin sit se on ihan ok. Simracer247.com takasiiven tekstinä. Häkkisen Ville on 7 ruudussa, eli samaa puolella. Se on suoraan mun edessä, se on toi Simracer247.com Red Bull-autolla. Let's see how big incidents are coming. Good luck. Good luck. First race of the day, I'm looking forward to this. Mitä äijät höpisee siellä? Shortly. I was taking the shit. Oh, you have to be optimistic. No niin, höpinät. Nyt loppuu ne höpinät, tää ei oo mikään hyvää mielen kilpailu. No jonkin näköinen lähtö. Nyt siinä on Häkkinen edes. Onkohan toi suku Formula Häkkisille? Oi oi! Mitä vittuu? Millais vitus tolla ei onnistu? Perkele! Vittu! Ihan vitu ruostees. Pörsee muna! Oi vittu! Nyt saakin sit saatana ajaa oikein tosissaan. Saa edes jonkun näköisen tuloksen. Vittu, se oli ihan, piti olla easy vaan ajella siihen vähän Häkkisen perässä. Tein vaan mukaan. Yksinkertaisesti vaan tein mukaan. No. Ei jäädä siihen itkemään, kun vitusti hanaa vaan.
Helvetti. Taas on harmituksen harmitus. Oho. Oh my god. Onpas hieno pinkki. Pinkki vannet kaverille. Ai voi. Oho. Jaa, ei tullu off-trackia. Totonkin saakin näköjään noin paljon vettää. Ratarajoja ohi.
Aha. Hiukan joutui vetää erikoislinjaa, kun toi tuli tohon radalla tolleen. Midder, älä mieles, pahoita mieltä siellä. Se oli omaa mukaa. Ei meinaa tää Knockille vielä oikein luoda, mutta ehkä se tästä vielä. Jaha, yellow flagi. Siellä jouduttiin menemään varikolla. Se tuli ilmeisesti lihapullakka lippu. No niin, top 10 on päästy. Älä vittu estä, saatana hullu, kun mä oon sun sivu rinnalla jo. Noni. Hans Christian Lindhardt on seuraava. No ei, mä oon saanut, ei Häkkinen tuo kauas oo päässy. Häkkinen on ajanut safeä kisaa. Jaha, kukaan siellä menee leveä linjaa. Joku sinisen lipuajaja. Eikö sininen Lukas Urbani? Joo, akku vähis. Oho, tossa tuli off-track. Otin vähän liian jyrkkää linjaa.
Oho, millaisessa tollaan lähti? Lukaa Urbani antaa hienossa saatana. Vittu mikä nimi on Urbani. Antaa kyllä hienosti tilaa sinisen lipuun. Kuka siellä pyörii nyt? Siellä on taas yksi sininen lipun kaveri, tää oli pinkki auto. Tonne ei saa mennä, kun kiihtyvyys hiipuu. Jaha, kiitos. Mä häkkistäkin ajanut 0,8 sekkaa jo kiittaas. Se oli 6 sekkaa yhdessä vaiheessa ero. Saatana. Siinä alkaa taistelu tiivistämään Andreaksen ja ton toisen kanssa. Sai pidetty Hans Christianin vehkeet vielä lapasessa. Äkkiä nää kiekat kyllä tässä hupee, nää 35 kiekkaa tulee nopeasti vastaan. Siellä on taas yksi kierroksella ohitettava. Häkki tehdä 5 sekkaa matkaa. Siinä on nyt kovaa vääntä, kun väärää ja Andre Axel, Kirppa, Henil ja Hansil. Pääsikö tässä kolmanten pyörän vähän hyödyntämään? Nyt on kova imu. Aha. Täytyy antaa periksi.
Siinä on nyt toi kirppaheni vähän niinku tulppana. Mitä Häkkinen puhelää? Sieltä tulee Sarliakin jumalauta. Sarli ja fucki helvetti. Tulee ihan lähellä hörkkimään, kun noin jumittaa saa. Tarvitsis päästä surkeista vittu ohi itse. Ei meinaa enää pysyä vittu vempeleet. Voi vittu. Ei helvetti mikä vittu. Vitu bossujuna tästä nyt tuli saatana. Ei jumalauta hei. Sieltä tulee vittu kierroksella ohitettava kohta vittu. Ei kierroksella jääneet vittu ohitte kaverit ei saatana ajaa mihinkään tässä helvetti. On tässä vielä kiekkoja. Älä nyt siinä mene ohitte. Tää on kyllä niinku mahdottoman huono paikka mennä ohitte. Ei jumalauta, mikä nyt? Siinä oli taas joku kierroksella jäänyt. Oi vittu! Noi vittu! Vittu saatana meinaa päästä ohittakin nyt mukaan tosta vitu helvetin kirpperkkäristä. Oi nyt vittu, miten vittu voi lukittaa, että saa renkaat? Nyt ei aika viis kiekkaa.
Vittu kun ei meinaa päästä saatana ohi tosta kirppäherist. Anta periks, luojan kiitos. Didier Lamy jää kiakalla. Joo, noin päässyt tuo edes ihan vituu kauas. Oho! Oi voi häkkinen. Tää onkin lyhyt tää pitti ralli. Nonni. Katotaas millain kumit oli kulahtanut. Jaha, 100%. Mitä vittuu? 77. 87. Enemmänkin olisi käyttää rengasta kai ihan. Jep. Tuliko siitä nyt Miikkaa, Mideri? Hehe, plus 11, voi vittu.
Jaha. Midder on aina mielensä pahoittanut kyllä näistä mun kisoistani, mut hei. Häkkisen peräismaisen pystyn ajaa ihan helposti saatana maali astikin. Jos ei Häkkiselläkään vauhti ollut. Se jäi Oliver Clarkista ihan törkeästi. Marcel Sumaisi. Jos mä olisin siinä perässä vaan ajanut, niin olisi tullut paljon paremmat. Häkkinenkin sai 3-2 plussaa. Nyt mä sain plus 11, kun mä jäin siitä porukasta vähän. Ei tuolla oikein ohitte, sillä ei vaan pääs. No. Mut hei, vartti ja uusi kisa. Mä tarvitsen mun sitten tohonkin maali tohon. Oi vittu, tää on kytkin botiikka. Pitäisikö mennä ottaa vähän touchia siihen. 23 huimaa, yhden vittu splitin lähtö. Rekkasiks mä sinne? Rekkasin. Katsotaan, oliks toi saa edes. Taisi siinä nippanappalta saa 2 splittiä, saa äskeis lähdössä. En mä juttele sun kanssa tonne Siri helvetti, mikä vittu sua vaivaa. Ne oli täällä just 2 splittiä. Bottom splitti oli sit varmaan todella bottom splitti. Joo, 1168 reitingi. Ei vittu hei. Oi jumalauta. Vittu, tän kun olis päässyt, niin olis satana ollut kevyt dominanssi, mut varmaan olisi senkin mukaan ajanut johonkin satana helvetin pöpelikköön ja vittu, se oli sillä siisti. Olis ollut liian jännittävää päästä. Täällä on Toropaisen timppaa ollut kans ajamassa. Joo. Ei kyllä nyt oikein tuu hyviä championshipoja. Tarttis 100 ylittäessä. No, mennään kokeilemaan millainen se tuurin kanssa toimii. Miten se tuppihomma taas toimi? Mä käyn sauhuilla kylläkin nyt. Ja yritän vähän haistella tuulia, että onks toi tytöt tullut sillä vai ei tullut. Haistelen vähän tuolta tuulia.
Noni. Mennään praktiseen. Oli kyllä hyvä vinkki tuolta Artolta noista rengaspaineista. Mä äsken huomasin kattoon, niin heti kun meni yli 170, niin tuntui juuri liukkaammalta. Eturengas meinaa takarenkaat, ei sä radalla tullutkaan. Täytyy oppia käyttää enemmän takarenkaita. Vaan jotenkin hyödykseen. Otetaas tuolta tota Knockhilli Race 1 ja 8 siipi. Ja mimmonesta sä oli tuossa Knockhillin Safeis 11 siipi. Mäkin ottais se reissi setiin. Oho. Knockhillin reissi setiin tosta toi ykkös setiin ja pistäis siihen 9 siiveä. Voisi olla parempi. Tää täällä on ajettu 4-7, no niin just kuoli vetoi 4-16. Tarvittis kuoli jo reenata periaatteessa pelkästään taas, mut otetaan se joku muu servuri täältä. Vitonen on hyvää praktisa. Saadaan ajaa tyhjä radan. Oho, menee pitkäksi jarru oikein kunnolla. Oho. Menihän se off-trackiksi. Myöhään jarru vittu. 33 regaanun vaivaset. Kuin nyt menääkin noin pitkäksi. Tai jarru balanssii vähän taaksepäin. Miinus 5. Aha, mitäs siinä tapahtui? Ei, toi jarrubalanssi on hyvä tuolla takaa. Ei.
Ei oo hyvä toi jarrupalas tuolla lokaa. Enkä mä en oikein menis tästä siivestäkään vannomaan, että tää on hyvä tää ysin siipi. Katotaan vielä pari jakkaa. Siitä tuli off-track. Se tuppi. Kyllä toi siipi on liian vähän, ei satana saa kyllä ois. Pistä vähän kamperia vähemmän. Sanooko mitä sanotte, niin mä pistän vähän kamperin vähemmän tältä. Hopli. Meni right height too lowiksi, kun pisti kamperin pienemmäksi. Mitä vittua. Mä menin läpi. Save as Knockhiller Race 1. Omaa. 10 siipi. Siupi. Save. Done. Kokeillaan tommonen. Vähän pienemmät kämppärit ja vähän pienemmät siivet. Eikö enemmän siipeä? No on tää sentään 41 rekaadus. Saadaan kaksi kokonaiset huonet. Kääntynyt. Qualifying for your races and is about to begin. Se meni. Ei reenata sitä enempää. Kyllä se jokelakin tuo servolla on jumalauta. Ainakin ajan ajanut. Luis Perro tai 46.697. Se on sekunnin lujempi kuin mun optimaali. Eikö se ole? No on. Kyllä hullua kyyti on niinku sekunti näin lyhyen radan vielä. En
Katsotaan äkkiä, monen tää Knockhille kuolisetti on. Vittu, mä laitan siihen kyllä, vittu saatana. 11 siihen kuolisettiin. Mennään kokeillaan kuolisettiin, millainen se on. Ääniryhmässä. Mä tulen. Se loppui se practice siihen. Mä tulen ääniryhmään ja voidaan höpistä tässä mukavia, kun yritetään ajaa. Yritetään ajaa täysiin. Helvetti. Moro! Kuuluuko siis? Kuuluu juu. Kuuleeko sä mua? Kuulen, kuulen. Oikein loud and clear. Mä tein kaikki saatana omia periaatteitani vastaan. Hyppäsin tän vittu ihan kylmiltään. Nyt vähän kaduttaa. No mut ei huolta. Täällä on aika heikko. Heikko soffi, että varmaan toi... Kun pääsee vaan alusta elämään no, eteenpäin, niin... Kun mä en saa mitään aikaiseksi tää on nyt vielä kun... No ei varmaan saakka, mutta tämähän on ihan vitu hullu rata tavallaan, mutta onneksi on niin lyhyt, että äkkiä tämä oppii sit. No juu. Vähän nyt sillai. Sä olet niin varma suorittaja, että saatana... Ei tää Porsche ei oo kyllä niinku mun semmonen. Mä oon tän kattiinko tosi hieman koko ajan. Ei millä vaan muulla autolla, tää on ihan jees. Mä en oo tätä ajanut millään muulla kuin täällä. Mä oon ajanut kyllä. Oi helvetti, vikaa mutka ihan päin helvetti. Mä tohon vikaan, mut osaa niinku jarruttaa yhtään. Se on aika hankala loppujen lopuksi. Vittu, ihan päin helvettiin koko satana. Vuoli. Oi perseen vittu. Kyllä tehdään hyvää aikaa silti pääsit. Noin pienellä. No en. Noin pienellä reenillä. Joo. Kyllä mä vaadin vähän
mulla täytyis polttaa reeniä hiukan ennen päätin. Pari kissaa ajaa, niin siinähän se tulee. Kyllä sitä tulee tyhjää rataa, mutta tiedätkö, sit vaan, että siinä se sit tulee, kun ei ole ajat niin vähän yhtään reenannut. Niin ei oikein tiedä sit niitä jarrupaikkoja, että jos me ajakin niin haluaa ohittaa, tiedätkö, niin täytyisi vähän harjoitella. Niin no. Ottaa semmosia tiukkoja jarruja, että poistuu ajolinjalta, niin sit tulee vaan niitä incidenttejä, niin vitusti kun tiedätkö. Niin tulee, mutta... Älä nyt niistä incidenteistä huoli, kun... Minä nyt niin. Nehän... Mulla on... Kyllä sä sit ton SRn saat ylös sunnuntai viimeistään. Joo, eikä mua se nyt kiinnosta, safety reitti, mutta mä nyt... Tässä jos menee sillä lailla vittu meihemmiksi rupeaa menemään, niin tässä tulee äkkiä ne 17kin vastaan meinaan. Ajoinko mä sen ekaan kisaan, niin mulla oli 16 äksää vittu maalis. Helvetti. Täällä on kyllä vittu... Se, sitten jos on vähänkin semmosia kuskeja kuin täälläkin näköjään on, kun pysyy radalla, niin vittu ei täällä kyllä oikein ohittaa saatana päässä vittu, ei oo mitään mahdollisuuksia. Tää on niin saatana mahoton show. Kauhean virheen tarvitsee edes tehdä, että ohi meinais päästä. Mä en ymmärrä, että millä vitulla joku saatana Luis Perrota ja 46.8. Siis niinku, mistä se oikaisee saatana? Sekunnin lujempaa näin lyhyen radalla, mä en voi ymmärtää sitä mitenkään. Se on ihan käsittämätöntä. Siinä tulee ihan vitusti se nyppylä, mikä päältä mennään siitä, niin jos siitä pystyy ajaa sellainen ihan saatanasti. Ja sitten se on niin se saatanan pomppu, helvetti. Niin siitä saa otettua ihan helvetisti. Varmaan. Mä jollain tourinkaari, mä koitin silloin Korpela teki jonkun sermulaitin joku, niin mä koitin tätä rataa. Siinä teki niinku... Niin se on ihan helvetitti varmaan aikaa tehty. Ja sitten tämä viimeinen jarru, että toi, mä menetän siinä ainakin itse ihan helvetitti. Joo, siihen vii muuten helposti, kun melkein puoli sekuntia, kun se menee vähän perseelle. Joo. Siis jos mä vähänkään jätän myöhäisempään jarruun, niin mä saan sisällä taitettua. Ja... Mä katsoin sen VRS-opetusvideo se läpi nopeasti. Siin kakkosella se sen vikamutkankin ajoi. Vaikka mä tiputin ykköselle ensiksi ja vedin sen tiukempaan, mutta se niin kuin otti sen jarru sieltä aika ulkoreunasta ja sitten tota kakkosen niin kuin aika laajaa kaaret siihen. Sillä lailla, että se pysyy sillä kakkosella jonkun verran vauhtiin, niin kuin, että se ei tiputtanut siihen niin paljon vauhtia, mitä mä tiputin alkuun vitusti ja sitten ykköselle siitä kauhean vittu jyrkyllä. Okei. Mut se on sukkela mutka, kun sit jos kakkosellakin sitä vetää ja jos se menee vähän se jarru ja se millaisen ihan kääntää niin pieleen, niin sitähän se ei riitä se enää se vitun radan leveys, saatana. Sit se menee siihen vitun kanttarin päältä hiekalle ja sit se vitun tyssää se vauhti siihen kokonaan. Ja sit on vaan just tällä, kun nytkin mä tiedän, että mä jarrutan nyt, kun mä ajanut tätä kuin muutama kierroksen, niin mä tiedän, että mä jarrutan aikaisen. Mä jarrutan varmaan tosi aikaisin, niin mä tiedän, että sieltä tulee tiiäksä, niin kuin joku läpi. Siinä on hyvin suuri mahdollisuus. Se on niin pahin tietty, niin, kun se on just se ongelma, että kun ei ole niin kuin jotain rataa hinkannut, joo. Niin se jarrun merkki on paljon aikaisemmin. On. Niin. Mutta kyllä mä nyt luulen, niin, että jos tuolla pääset tuolla ajelmaan suurin piirtein, missä olet, niin ei noika mitään kyllä tykkää jo noin, ketään tuolla takana tai nyt niin vitu satana kato. Täällä on just kaksi splittiä tullut ilmeisesti. Joo. Täällä on niin sanottu. Että tää menee varmaan aika hitaasti toi loppuperää. Niin. Tässä on ehkä... Okei, se sitten oikeastaan kuolee heti. Niin... Ei auta, ei. Mut siitä täytyy yrittää selvit vaan. Nyt sulla on ainakin näyttö, että sä voit katsoa joka suuntaan, että mistä vittu hyökätään. Joo, kyllä se helpottaa, niin kuin ei siinä ole mitään. Vittu, tää on ihan tyhmä. Kuka suunnittelee nämä, että on 8 minuutin kuoli, jos sä saa minuutin radalle? Joo, ei nämä. Tää on ihan pölhöä, että odottaa, että tässä vittu saa vuoden. Vuoden odottelu, entries. Mulla on ratinkin niin 7 kovin, tai mun pitäisi niin 7 ainakin päästä maaliin. Mut vittu, mun kuoliaikakin on 7. Millain vittu voi olla? Mun olisi pitänyt olla, mä oon 11, mun olisi pitänyt olla 9 vai? Niin joo, periaatteessa. Ei ihan paikkaa. Ei mä oon nyt joku se.
Mutta vaan alussa kun selvii, niin kyllä täällä ihan satana siisti on kyllä kisaajaa sinänsä. Tai niinku on tää intensiivinen vehje kyllä ajaa täällä. Ehkä on hauska näköinen rata sillain, niinku se. On vitu ihan hullu jokkisrata. Mikä se on? Yleensä on semmonen pieni itseluottamus ja kuitenkin aiko lähtee. Nyt on semmonen, että niinku jumalauta, kun hyppäät ihan putkista tähän. Niin joo. Mä sain Following Garoton X-Wake 4. Kiitos, thanks. Ei yhtään tiedä minkä maalainen on Garoton X-Wake Followed. Hullua. Se on hyvä. Mä vittu, toi kytkin, kun mulla ei ole jalka kytkin, niin vittu tää lähteminen näillä saatana läppäkytkimin ratissa niin on kyllä hankalaa. Mä en, jotenkin se ei mene niinku luonnollisesti jakeluun. Joo. Jaha, joko tää nyt sit niinku lähdetään. Joo, ja sutii totta kai ihan vitusti. Perkele! Huonoin lähtö vittu ever. Jaha! Noni. Joo, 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 mut säilyin elävän. Vittu! Vai kuin varovasti yritin ottaa, niin vittu ei saatana. Nyt saa tulta täältä sit vitu. Samalla kuin äskenenkin kisa, jumalauta. Saa tulta täältä perästä. Miljoona autoa ohitte. Ei sun kauhaa mee, kun saa tulta, mut toi. No katotaan. Jos vaan saa pysymään elämän tässä radalla. Kylmät kumit, jumalauta. Tää on aika aggressiivisiä tää. Voi hyvin olla kuule. Joo, mä jarrutan ihan liian aikaisin tähän ykköseenkin. Toi meinas ajaa perään. Ei vittu, vittu, mikä lukkojarru. Älä vittu! En niin osu. Jaha. Siellä on auto, kun mereen mutaa. Mä veri just, ei osunut mihinkään, mut veri just, että lukitti tohon viimeiseen, mä arvasin. Joo, siinä täytyy aika mieluummin vaan aikaisemmin jarruttaa siihen kuin myöhemmin. Joo. Äijällä on komien värinen auto siellä säätänä. Joku on tehnyt niin vitu asiallisia maaleja jostain saatana. Joo, on se hieno, kun joku jättää. Oi perkele, kukas siellä tulee noin hiljaa? Lähenee. Sitten kun olet siinä perässä sanottu, niin mä päättelen sun ohittu. Sulla vauhtii kuitenkin vitusti enemmän. Mä vähän pidättelen tota yhtä muuttua. Ei, joo, mä huomaan. Oi, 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 siellä on jotain savumerkkejä Mayhemin poikasta. Joo. Oi vittu, nyt toi tulee tohon. Vittu, nyt ketä tuli perään? Toi, se satana sun peräs oleva. Tossa tuli niin vitu suuri hiljentyminen, kun toi vitu yksi pölhö vittu ajoi tuossa nollaa, saatana. Vitu idiootti. Tää mä arvasin, että tässä käy tällä, että tulempa vetää vähän oppikaaliin, niin... Hei! En mä saa tuon aireen. Jaa, nyt onkin... Ei, nyt onkin hienoa, kun ei vaihdu vaihde alemmaks. Mikä vittu tähän nyt tuli tähän tämän limpu hienoa vitu simmedaaliin? Ei vaihdu meinaa ales. Ei vaihdu vittu, mä ajan vitosen nyt vai? Koko vittu kisan vai? Ei jumalauta, hei ihan oikeesti. Millain tää on mahdollista? Vittu mä ajan vitosella. Ei mene alemmaks vaihde. Mitä vittu, millain se voi mennä kesken kaiken? Noni, syykin selvis sit minkä tähden limppu myy tämän ratin mulla vittu. Jumalauta. Heti vittu satana paskana.
Mitä vittuu nyt? Ei vittu vaihdu. Oikeasti? Ei vaihdu, vitosella mä painan tää menemään nyt. Ei vaihdu olemaks. Kyllä. Tää on hieno tää viimeinen mutka, vetää vitosella. Juu, ei. Seinää. Voi vittu. Ihan turhaa vittu, mä menen satana ota hinauksen tästä varikolla. Mitä vittuu niinku nyt? Ei toimi ylöspäikä. Ei kumpika. Ei ylös eikä ales. Juo, poris. Ei. Se on taipaleen se mun tota... On mulla saa toi yksi Porsche-ratti, mutta ei mulla ole toi quick releasea. Toistaits, joutuis ruuvailemaan irti. Millain vittu voi olla? Voi vittu. Joo, itse asiassa voi olla, että tää on tämmönen vanhanaikainen vika. Johto irti. No ne. Millä vitulla sekin voi vittu löystyä tosta? Tarpeeksi, kun ei vaan näköjään. Vittu, mä vedän siihen jonkun satana. Kyllä en mä pääs ikään satana. Sit kun tulee niin vitu harva ajettua näit, niin mulla tippuu. Saan vähän nostettua tota i-ratingia, niin vittu se tippuu heti ihan tuplaten alas. Oi vittu, ei se nyt vielä ole peli menetetty, mut... No mulla näyttää 60, kato, miinus vittu. Mutta saa vielä kisaa jäljellä, kyllä sä siitä saat sen ylemmäksi. Sä oot pelastettu vielä. Vittu. Tämmönen tässä sit on niinku just tää ongelma tämmöses satana... johdullisessa vitun ratissa satana, et... Tosiaankin tää vitun johtopaska vittu voi irrota. Mitä vittuu? Millä vitun oikeudella? Tää on toinen kerta jo, kun mulla on tää irronnut tää nimenomaan ratiin päässä olema. Tää, vaikka saa vitun pitkä vitu ruuvattava oikein metalliliiti, niin vittu, millain vittu sekin voi vittu irrot? Noni. Joo, no tästä tuli niinku sit oikein vitu fiasko tästä kisasta. Miten vitussa saatana? No, mä lähden täältä varikolta köröttelemään. Hienoo hei. Muutaman kiekan perässä. Saatana Jorge Borel. Kai sitä Jorgesta voi ohi ajaa, vaikka on muutaman kerroksen jäänyt. Totta helveti. Jorgella on Fanatecin mainos takaluukus. Oi oi oi, vittu nyt mä ajoin sit tota Jorgea perseeseen, satana. Sori. Ajoin Jorgea perseeseen, vittu ei tässä nyt tuu satana kyllä hevon vittuakaan. Tää on niinku ihan vitu fiasko. Tulkaa nyt sit satana kaikki, mä ajelen tää terveisiin. Joo, kuule meikäläisen ratiinkin syöksyy taas, saatana. Just sai, äskeisestä kisasta sai just plus 11, vittu huimat. Huimat plus 11 toi. Nyt tulee vitusti takkiin.
Voi nyt helvetta. Off trackit paukkuu. Oho, hän ajaa 20 tässä. Thank you.
Just. Oi vittu, täältä olisi kyllä pitänyt saada aika helposta, aika hyvää sijoitus. Vittu tää vitosenakin ajavi Fabian Sitteri on vittu tää helvetti ihan vittu konteis. Thank you.
Jaaha, mulla on tullut oikein chattiin kysymys. Tää on toi Simmedalin se GTX-ratti ja VRS DD. Oi oi. Ajaa läpi että Frederick Dalest. Oho. Jorge Borrelli. Oho. Ei oo autourheilutausta, ihan vaan simuilu harrastelu. Oho. Pleikkarilla GT Sportti aloittanut veivaa ja pari vuotta ajelin konsolilla ja nyt 2019 syksystä hommasin PC ja triplat ja kaikki sydämit. Tää VRS itse asiassa tuli vasta tämän vuoden keväällä. Mä oon Fanatecin aikaisemmin. Aha. Siit tuli 0x. Thank you.
Mä olen käyttänyt tota sitä VR:ssä Virtua Racing Schoolin toi. Mä oon sitä Litsetuppea käyttänyt pääsääntöisesti. Ja siellä on niin komia se datapalvelu ja telemetriatiedot, mitä pystyy käyttää hyväkseen, niin ihan sen VR:ssä se tubeella vetänyt. Mä oon nyt tää Porsche ajanut Fixedin ja Openin molempiin. Oon mä aika laiska sitä telemetriaa jaksan käyttää aikaa sen kattomiseen, mut kyllä sieltä niinku eniten mulla on luopuu siitä, kun siellä on ne tutorial-videot siellä VR:ssällä. Joka viikolla on setupit ja tutorial-videot, millä ei kuulua radalla ajaa, niin ne on yleensä auttanut helvetissä. Ne näkee vähän joka radan vinkit, millä ei kuulua ajaa. Mistä pääsee niinku... Ne on hito hyviä. Ja kyllä sitten telemetriasta on laiku kisoja ajaa, niin jos tota GTFR:nkin Porsche Cup-sarjaa kun ajetaan, niin siellä ajetaan vähän pitempi kisa kuin näis, niin sieltä pystyy helposti katsoa, minkä verran bensaa kuluu kiekalle, ja pystyy sen laskemaan kisan bensamäärät ja näkee renkaan kulutukset ja kaikki, niin kyllä se noihin helppoa aika paljon. Oi oi, kun meinaakin mennä leveäksi tässä, kun höpisee. Joo, kyllä se VR:ssä on ihan tosi cool siinä mielessä. Ja kyllä sit mä pystyt vertaamaan sitä omaa ajon telemetriaa, niin kaikki inputit sä pystyt vertaamaan niihin valmentajien referenssiaikoihin ja kierrosaikoihin. Niin kyllä sieltä pystyy, niin se on tosi, tosi hyvä. On kyllä todella hyvä show. Äijäkin herää sieltä henkiin, kauhean vittu. Eikö? Ykkäsen, mä kuuntelin sua, kun... Joku heittää tuolla chatissa tarinaa. Joo, ei saatana, olipa kyllä... Se meni ihan perseelleen, saatana. Oli se aika paskaa. Mä olisin saanut sen vielä varmaan pelastettua, jos ei olisi tullut tota saatana vitun ratin disconnectiin, mut... Mulla tuli inkkiäkin ihan saatana. No, mulla jäi vissiin pari inkidenttiä vielä käyttämään, muuten oli ihan... Oliks kahdesta vai yhdestä kieltä olis tullut disko? Joo, no mulla vissiin tuli, kun mulla tuli 12. Mä en tiedä. Eikö 17 rajaa? Ai. Aika synkkää. Ei, ihan vitun synkkää. Ai jaha, mulla ei näy incidentit enää tuossa helvetin JRT:ssä. Näkyypä, 15. Se ei mulla kaksi vielä varaa. Mut kyllä vaatii meikäläiseltä, ei voi hypätä tollaista. Ei mitään, pigletti. Pakko oli jumalalta vähän reenata. No mut nythän ei oo reenattii. Mä olen nyt jo ajanut sit jo kuivotuskisaa, mä oon tätä pölhöä ajanut. Ainakin, oliks tää nyt sit toinen tämmönen open ja... En minä muista. Oonhan mä näit jo. Sekunti täytyy saa lisää, tai niinku pois tiedottaja. Onko näin? Mun ainakin täytyy saada. Mä pääsin joku 485. En mä päästä se on niinku. Eikö 482 oli paras? Ei. Joo, en mä ainakaan kyllä keksi, miten mä saisin niinku ne kierrosajat 47 mataliksi, en millään, mutta 47 puolella kun pääsee, niin kyllä sit jo ihan tuolla muitten mukaan pysyy. Joo. Mitäs muuta? 4-8 matalia kun vetää, niin niilläkin on ihan korkealla kyllä, koska kyllä noilla heittelee tuolla ihan, ei täällä ole niin muuta kuin jos ottaa pois noin huiput ihan, niin kyllä tuossa on aikamoista. No viidenneksi ajoi toi Gary Linton, 4-8-6 oli Avera Clap Time, ettei se ole häppöinen ollut sekään.
Nyt 4 kierrosta. Vittu 4 kierrosta jäin. Hei, miinus 61, kiitos. Ja näkemiin vittu. Sulla tuli vaan miinus 10, sait sä pelastettu, ei se ollut pahaa. Vähän sain, mutta ei, mutta mäkin vielä pyörähtelin pari kertaa tuosta perkele. Mäkin. Mä koitin muutamia vaihtoehtoja ja sen yppölän yli nelosella yhden kerran, niin vittu mä sen koin. Joo vittu. Ei selkeä. Ja mäkin kuvittelin, mäkin vetin siitä kerran vehkeet poikittain siitä satana nyppylän pomppu oikeasta, kun toi saakeli, se on vähän sukkela, kun se on aika herkkä. Et se, jos sä vedät vähän liikaa sen, leikkaat sen oikean pompun kautta, sit se pomppaa se auto sillä lailla, että ei se vittu enää helvetti toimi. Se oli melkein, ettei Nürburgringilla. Mutta olisi aikaa jo. Ja nyt se on sulki. Meni heti sulki. Ei niin, se on tasan puolelta jo vissiin. Mä katsoin sitä eilen jo sitä Camel GT, että Nyrrellä ei helvetti mikä show sekin voi olla vittu. Mut siellä on, eilen illan siellä oli aika hyvin rekanneet, mut en tiedä millain tämmösen aikaan on. Voi olla, että ei oo vielä, saadaan 200 ajaa siellä satana. Camel GT. Mitkä ne autot oli? Nissan ja joku. Nissan ja se Audi. Ai niin. Se voi olla. En osaa kumpaakaan ajaa sillä lailla, saatana. En mäkään kumpaakaan. No, Audi mä oon joku se kieppi koittanut, mutta en kyllä myyrää. Ei, mäkin kokeilin sitä Audi, oliko se Hokkel, kun mä kokeilin pari kiekkaa. Ja Nissani kans, toi Nissanihan on ihan villilaite, mutta vittu, se on just semmonen, että sillä kanssa täytyy varmaan ajaa ihan helvetistä, että edes pysyy jonkun perässä siellä puolittain. Mihin sitten? No kyllä mä en sanotaan tuon Knokhillin ajamaan sen fikseni. Siellä on, mun on syytä saada ratingit edes. Meikä sinne vai? No meneen kyllä saatana. No mä tuun sit kans perkele tiputtaa. Mä en vaan päättää. Mä en osaa sinne. Jostain mä niinku. Mä paris kohtaa sinne. Mä koitin kaikkiin, mut sit mä en pyörähdin. Voi kistä vain hieno paikka sillä ja yrittää jotain uutta. Joo, se on paras. Mutta sä... No ihan sama, en mä jaksa välittää noista. Mutta ei mullakaan toi safety mitään. Mä ajattelin, että olisi kiva vähän koittaa pikkuhiljaa nostaa tota IR, mutta kun vittu kun ei tule ajettua, niin tulee niin hito harvoa ajettua offikalle. Ja... Se melkein vaatii, kato sen, että saatana... Niin se jauhaa. Se vaatii sen melkein just, että ajaa sit sen melkein koko viikon sillä lailla. Niin kuin joka päivä jonkun kisan yhden tai kaksi, niin toi sit sä oot loppuviikosta ihan hyvässä vauhdissa. Joo, sit täytyis ajaa, mä tykkäisin ajaa niitä GT3 tai sitä GTEllä tuolla sitä niitä aallistusarjaa, mut siellä se taso on niin hito kova, et ei siellä oo niinku, ei saatana puhelintakaan, siellä tippuu ajaa sit täydellisen kisa. Mä ajoin sieltä niitä jossain vaiheessa, mulla tippuu vaan, vaikka mä ajoin mielessäni niinku, niin. Mä ihan saatana hyvin. Joo. Mut nää on jo vaan niin vitusti lujempaa, et ei niinku puhettakaan jumalautaa. Se on kuule toi, noi GT3 kanssa vähän sama homma, et jumalauta siellä saa kyllä oikein, siellä saa oikein niinku ajaa tosissaan perkele. Sitä, no, saa. Sitä Ferrariikin on ihan hauska ajaa, kun on lyhyt kisoi, mut se on kyllä aika meihemmin herkkä, mut siellä on niin vitusti porukkaa, että se on kyllä jumalauta, ei niinku ole virheen varaa. Ja sitten aikaa jo tarvitsisi saada osumaan ihan helvetin hyvin, että sitäkin on melkein, täytyy hinkata melkein pelkästään sitä aikaa jo. Mut sitä mä mietin vähän, että sitä satana Hagerty-ihmisää mun tarvitsisi varmaan ajaa jossain vaiheessa, kun jos vaikka sais vahingossa ton A-lisenssin takas, kun... Ajaksaa kolmosella tän, kun tuolta tullaan se nyppylä yli se, niin... Sitten sä vaihdat neloselle ja vaihdat sä kolmoselle siihen pienen ylämäkeen siihen oikealle ennen kuin tullaan tää pitkä tää viimeiseen mutkaan. Venas nyt katos VRS:n ukot ajo siis sillai, että ne veti siihen ekaan mutkaan, niin siinä jossain kohtaa kolmonen päälle veti kolmoselle tohon sen ekaan yhdistelmänkin. Ja sitten ne painot on ne vitosmutkaan saakka kolmosella. Ei ne vaihtanut siinä ennen nyppylää kutoselle. Ne vedätti vaan sen kolmosella ihan tappiin. Niinko nää kai... Mut kai ne nyt vaihtot on... Sit sen jälkeen, sen nyppylän jälkeen... Kun saa sen nyppylän jälkeen siihen...
mini välisuoraan, niin sitten tietysti nelosta, mutta sit se ihan oikeeseenkin ne vaihto kolmosen. Joo, eikö sitä just kolmosella täytyy vaihtaa matkalle, että täytyy vaihtaa niinku vielä pienemmällä, mutta ei vaihtaa. Ei, kun kolmoselle, se on vaan se törni, niin siinä satana niin helvetin, niin kun, vittu sitä saa odottaa ja odottaa, vittu kun mä alkuun helvetin ensimmäiset vitu kaksi kisaa tyyliin, tai melkein koko se ekan kisa, niin ajoin ihan vitusti satana, aikään liian aikaisin vaan, ja sit vittu ihmetellään, kun ollaan siellä satana helvetin hiakalla. Tän saa vetää tämä ihan kokonaan tän vihreän tämä. Okei. Siitä ei saa off-trackia kun ennen kuin on ihan niinku oikein helvetissä sen niinku ylittä. Menis mä liikaa tuolta niinku. Mene tuolta, joo. Mä seuraan sun. Saatana! Oi, hoi, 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 menipäs. Tostakaan ei tullut off-trackia vielä. Toi on kyllä vitun jännittävä toi ykkösmutka. No juu, tollaan ei aivan. Tottaan olis vähän parempaa, vaan sitä on parempaa. Joo, hakkuis toinen ajan sanoi. Helveti hissukkaa. No mitä nyt? Mees nyt vihertä ja... Viherhiukkanen siitä, ei kun... Hullu saatana ajat, saa vittu nollaa. Three wide tilanne saatana practices. Hullu. Tää on kyllä tarkka tämä vittu paska helveti. Jarru paikka. Vittu kun toi on hankala saada osumaan. Oh. Ara. Sit lukittaa vittu jarru saatana. On tää fixedin setti paljon helpompi ajaa, kun tässä on niin vitusta enemmän siipää, kun tuossa on. Tää on perkelehti. On siis tosi paljon helpompi ajaa. Mutta... Oi vittu! Jaha. Noi vittu, nyt se meni. Tossa ei oo off-track. Joo. Eturengas oli niinku oikee, mutta... Oi.
Joo. Oi, nyt katuu varmaan. Ei haittaa. Mut toi on niinku... Toi vikamutka on kyllä helvetin hyvä ohituspaikka, koska siinä pystyy tota noin niin... Sähän voit periaatteessa... Jos pääset vähänkin vaan toisen rinnalle, niin sä voit vetää siihen rinnalle ja syvempään jarruun ja sitten tiputtaa ykköselle ja vetää sen niinku jyrkemmin, niin se on sillä lailla ihan siisti mutka niinku. Toi on itse asiassa melkein, mä tykkään, että melkein helpoin ohituspaikka. Nyt kun mennään tässä tohon T1 ja sitten siitä alas, kun siinä monet ottaa siinä se ulkolinja, niin tykittää siitä siihen sisällä vaan. Niin, no juu, periaatteessa kyllä, koska sitten se joutuu hiljentämään, ei se pysty ajaa kuitenkaan sun läpi. Mä en ole sitä uskaltanut, kun mä en ole pystynyt ikin seuraamaan niin läheltä toista perästiäksä, tai ei meinaa uskaltaa. Mut siitä pystyy yllättävän kaukaakin, se hidastaa sen verran, että siitä ajaakin vaan niinku... Joo, joo, tohon yks keskellä, tai niin. Ihan sit pääsee, mä ohitin siinä meinaa, kun joku se tosi, se oli ihan... Ilja Torpolovi. Ilja meni pois välistä. Oho. Sutas. Oi nyt perseen suti. Äijä ottaa kauheat imut sieltä. Meneekö ohitteen vai? Ei, mä oon täällä ihan perälle. Kenellä sä puhuit? Sulle. En mä tää... Tässä loppuu tilaa kesken. Äijä ei jättänyt mun tilaa vittu. Rontti, helvetti. Ei jättänyt, mutta yleensä ne jättää kyllä kisoissa. Joo. Joo, toi teki just sen saman taktiikan kuin sä. Vittu, mä sekoisin, että sä olet sä, kun se on ihan sama vittu mustavärinen auto. Kyllä. Mä käyn sauhuun kyllä tässä vaiheessa päivää, kun eikö se nyt kohta alas se kilpailu. Sitten mä katson samalla, onko tuolla emäntä tullut joku sit satana jos... Ei se nyt voi kesken kaiken tulla, helvetti. Se on kyllä sukkela. Eihän on saanut yhtään arvioida, koska se tulee kotiin. Yleensä se on sit vasta ehtoomalla. Ollu. Sauhutauko.
Ai helvetti. Ei näkynyt emän auto vielä lojankin tuossa, kyllä saa vielä painaa menemään. Mulla on tässä porkkanakin tässä, täällä Porschella i-ratingin nousemaan, nyt vaan on tullut joku kohta 100 ainakin miinukselle. Niin sit tarvitsisi nyt veivata vielä tässä sit yhtäkkiä niinku yli 100 plussalle, niin Viitalo lupas tarjota useamman kaljan, jos mä täällä Knockhillissa saan nostettua i-ratingiin. Joo. Huima tavoite. Jaaha. Sessio alkakoon. Ei meinaa saada tohon kääntöön tohon vikaan. Rasee sessio. Mennään katsomaan mitä. Starfin mä olin jo vähän se 4-7 puolella sentään mitään. Nonni. Sehän on jo ihan helvetin tarpeeksi. Vittu kun sais edes tommosen 4-7-7 ajettua aikaa, jos ne olisi ihan hyvää. Mä en ymmärrä miksi mä saan niitä vittu osumaan ikin sinne päinkään. Niin tässä on 13 siipi, mutta tässäkin on nää kamperit ihan maksimi. Mitä helvetti? No kun se on kuulemma nopein. Näin, nopein. Eikö se oo i-reiska sain väitetty, että maksimikamperit on se nopein? Ehkä se on sit taas niinku näin lyhkäsis, mut kyllä jos tommos pitkääkin saa vetää, niin kyllä renkaat kuolee tolla. No, juu. Ei tolla niinku mitään helvetin. Ei mitään enduu kannata lähteä vetämään. Ei. Et ainakin se Red Bulli itse, niin mä laitoin tosi paljon pienemmäksi ja pystyy jarruttaa paljon paremmin. Ja ei se juu, kyllä se ollut. Tasapainottaa varmaan sitä jarrua just kun se on niin saatana. Tai sitten kun osataan ajaa niin pyöreästi ja hienosti, että pystyis näet pitää hengätetä. Niin no, ei mulla ehkä ollut Red Bullille, mä en tuntenut, että olis renkaat loppunut missään vaiheessa, mut tuolla Hungaroringillä vittu, siellä saatana kyllä varmaan loppuu, jumalauta. Ainakin jos siellä on yhtä lämmin, mitä tuolla reeneissä oli eilen, niin voi vittu mä sanon. Täytyis sitäkin käydä koittaa. Mä katsoin sitä, kun sä ajoit, niin sitä, niin mä katsoin, että oli kyllä niin vituliukkaa. Joo, ja helvetin jännittävä rata kyllä niin, niin saatana. En oo ikinä ajanut, niin helvetti, että on vaikea kyllä löytää saatana vauhtia siellä. Ja off-trackeja tulee vittu 1 600 000. Joo. Ollaanko ne samassa tulonne? Ollaan helvetti tietenkin, pakko olla. On kai saatana. 2.1 soppi. Meikäläinen. Joo, se on sama. Meikäläinen 2.2 täällä näin, niin mä oon hiukan jaloissa. Katsotaas mikä on entriessi. Mä oon niinku 11. Jos 10 sakkiin pääsee, niin sais plussaa. Äijä on 15. No ei sun tarvitse saatana kans ku... Vittu kun selvittäis elos vaan, että sä malttais ajaa se alun rauhasti. Ei kukaan tappais. No kyllä mä nyt mä koitin ajaa rauhassa, mutta sieltä tuli läpi. No juu, se on vittu törkeet saatana. Se justiin onkin, että sä näet, että sulla on 3 autoa edes, mitkä juu, ajaa niinku ihan siellä ja hitaasti. Ja sit sä itse et voi mennä siihen, niin sieltä tulee takaa joku ja vittu. Joo, kun se on just saatana sitä, että siinä tarvitsis tavallaan itsekin vetää vaan niin hullua vauhtia. Sit vaan niin, heti kaikista ohitte saatana, mitä vaan vähänkin mahdollista, mut sit ettei sieltä takkaa pääs tappamaan, mutta toi se on hiukan niinku kaksipiippunen, kun sit taas sen tietää, että siinä käy kans väärin, kun yrität mennä ohittaa jostain 3 auton letkasta. Onko tällä joku kisa nyt?
Oo, me ajetaan tätä Knockhillia kupperoisen bossuille. Okei. Okay. Niin tuo milloin tuo Endurance? No siis sunnuntaina äijät meinas lähteä ajaa sitä LMP:t. Monelta. Oliks se 4 iltapäivällä? Siellä tänäänkin piti olla vapaa, mutta sitten tuli sota. Jaaha. Kuolee porukkaakin pienä, että tarvii tuohon toisille. Toiseen paikkaan sitten tarvii väkeä. Oli ihan helppo. Jaaha. Kahden viikon päästä tässä on vaihike. Pitää vielä miettiä, mikä vaihike. Vaikeita valintoja. Oi vittu ja lukkoa ja oi saatana. Se meni siihen se aika jo. Perseen vittu. Niin joo, mullahan tuli tuo väärä quick release, mutta pitää palauttaa se, kun olin laittanut ekaan se 50 millin niillä pulttia olla. Lähettänyt sen ekaan, sitten on laittanut viesti, että ne lähettää se oikeaan sitten perästä. Jaaha. Jumalauta, Jokela nöyryytti mut. No eipä sinne Jari, se on nöyry. Ei oo täällä aika piukkaa, ei ois tarvinnut kun saada se. Just tommonen 478 olisi 10 joukossa. 479 489 alueista ruppaisi. Tämä mun vittu meni se toi... Mikä mutka se on? Kolmas mutka jarru pitkäksi. Säätänä. Jaaha. 5 000 Johnny Kullan ei saanut aikaa jos lainkaan. Vai voihan se vielä ajaa? Se varmaan vetää siellä. Gullani painaa pian. Toi Luis Perrot on ajanut täällä koko viikon. Vittu, se on varmaan ajanut kaikki satana vittu kisat. Se on aina täällä, kun mä olen eilen yöllä ajoin ja nyt kun mä päivälläkin, niin tuolla Luis Perrot on vaan vittu koko aika. Joka lähdös. Sais puoli sekkaa pois, niin sitten olisi ihan jee. Joo, se voi tulla, se voi tulla ihan, se voi tulla ihan kuin sillä lailla, kun yrittäisi päästä vähän rennommin ajaa, mutta en tiedä. Onko sä vetänyt? Mä luulen, että täytyy vähän, mä en huomannut äsken, mutta melkein hiukan voisi ottaa palastin taas. No kun mä kokeilin sitä, että ottaisi taaksepäin, niin se meni niin kuin tavallaan huonommaksi, vaikka se tuntui niin kuin ensiksi paremmalta. Mutta sitten mä kokeilin 5-5 taakse, niin se vikamutkajarru oli ehkä helpompi. Mutta sitten taas noi kaikki muut, ja varsinkin sitten kun se meinasi kääntyä ylitte, että osaa, niin mikä mutka toi on, 7 kääntäisi. Jos vähänkin piti jarru päällä, okay. Niin voi sitä kokeilla, mutta mä kokeilin sitä ja sit mä totesin, että ei helvetti, että ei tuu vittu mitään. Joo, kun mä ajattelin, että nyt täytyy tosi pitkällä vaan mennä ihan hullun jarrulla, että se kääntyy, niin apettiin mä ajattelin, että... Joo, kyllä sitä kokeilua, mutta mä en saanut sitä pelittämään.
Se tuntuu, että juu, kääntyi huonommin sitten taas. Saan siihen viimeiseen mukaan lähteä hitittämään. Niin, olen miettinyt sitäkin aina välillä jossain radoin, kun tuntuu, että yhden mutka Okajama oli myös semmoinen, että siellä siihen neulan silmän jarruun, siihen takasuoraan, niin siihen VRS-ukokki sanoi siellä tutoriaaliset, että jos siihen voi ottaa vähän taaksepäin pari kliksua, mutta sitten loppurata kannattaa vetää takaisin heti se eteenpäin. Tuossa oli kuitenkin 624 oli siinä VR-ssä etupi. Että oli aika paljon taaempaa. Oliko näin? Oli. Se oli 6.24. Neljä puol oli se ainakin mulla se vakio. Niin kuin tuolta 44.5% Se VR-stä. Niin, mun mielestä. Kun mä en ole mielestäni säädellyt siis, sitä. Niin, en mä tiedä. Mä katsoin, siis se mikä siinä dashissa näkyy, niin siinä näkyy mikä se on. Niin no, ja niin, Blackboxista se on eri lukema. Niin no, mut Blackboxista mun mielestä oli 44.5. Mä en tiedä, että vittu, ajankohan mä sit Red Bull ringi, ajankohan mä sit jollain vittu se kisa jollain sit vittu Red Bull ringi setupilta, kun mulla oli sielläkin se 6.24 ja sit niin, ainakin kato sitten on. Mä ajoin vittu puhuta varmaan Red Bull ringi setupilla se kisa. Yllätys. Mä varmaan huomaan. Oi vittu, mä latasin se kyllä, mutta en mä tainnut muuten huomaa, että vaihtaa sitä. No ilman kastana. Joo, tai sitten tota ei se käynyt huono ollut kyllä. Ei, ja sit toi mun mielestä tarjoaa aika usein, jos on ajanut varsinkin näin päin, jos ajaa tämän fikseni ensiksi ja menet sit ajamaan sitä openia, niin mun mielestä se ainakin näyttää, että se olisi toi niinku sama kuin tää fixer setup, että siinä lukee ainakin, okay. Että setup modified from Knockhill. Vittu näistä tiedä, satana. En mä, voi olla, että eikö sun Red Bullin setti ollut sentään aika pienellä siivellä? Minimillä. Niin, sitä et se voi olla vittu. Se onkin voinut olla jännittävää. Mulla oli 6.24, kun mä aloitin se kisaa, sit mä lisätin sitä lopussa, ennen kuin sit tapahtui se tuhoutuminen siinä, niin mulla oli joku 6.7. Niin toi vakio on tässä setupissa on vissiin toi -5. Niin kyllä mä sen. Joo. Mä kokeen antaa olla sen jumala, tai mä nyt ainakaan sitä säädä. Vittu kun osais vielä lähteä näin helvetin kytkittimille. Perkele. No, kuolema tästä tulee vittu taas. Joo, se oli se. Joo. Silloin kun se oli vanha possu, niin mie sain muutamiakin sain näin silloin kun me hommasin, niin mie sain siihen se hyvin sain lähettyä ne lähöt, sain sille niin just sille kytkimeen ylös ja eikä sutinut yhtään. Joo, kyllä mäkin, mulla on kytkinyt reeras vaan. Ei mulla ole jalkakytkin toiminnasta, niin vittu mä en osaa noitten rattikytkimeen kanssa oikein lähteä. Se on ongelma. Mikä se oli? Lime mikä park? Mikä se oli? Limerock park. Tinkin se, niin. Siellä kuitenkin lähin jostakin takarivistä, niin melkein sinne ihan eturiviin pääsin. Sain yhden hyvän lähön siinä sitten. Joo, kyllä mäkin ton polkimen kanssa sain useamman sijaan ja lähdössä. Melkein lähtee kuin lähtee, mutta nyt on kyllä jännittävää. Noni, löpinät siksään ja kisa päälle. Oi vittu mikä ruuhkahuippu, sori. Ajoin vähän peppuun tota yhtä autoa. Rothmansi.
Kuka tätä possujunaa jokella vetää siellä oikein? Täällä on useampi mun edespäin, näkyy 1, 2, 3, 4, 5 autoa, en mä tiedä, mä näen, että pelatilla. Jotenkin outoa, että ei jumalauta ajaa aika, jos kuitenkin ihan hyvä ajaa, ja sit satana sä kisas vittu, on ihan konteis, jumalauta. Niin on. Ai ai! Tuu. Me vaan josu jos tota... Lokkaa millain. Mä asun peräs. Joo. Oi nyt vittu. Jaha! Se saatana talipää vittu kilkkas helvetti äijää sen verran, et... Joo, rengas damage. Ei vittu, joo joo. Meni katolleen melkein auto. Oli ihan vittu hilpulu. Joo, mut ei antanut mukaan vittu lihapulla lippua. Nyt on vittu tuuri. Mut mitä helvettiä? En mä ymmärrä sitä tyyppiä kyllä lainkaan, saatana. Te olitte niinku rinnatusta, mut se ei niinku antanut sun tilaa sen vertaa, et olis tarvinnu. Mä ajattelin, että ei siinä oikein voi mitään. Miinus tulee. No onneks on vielä pitkä kisa. Mä rupeen vittu vetää aika röyhkeästi tossa satana. Vittu ukkoon helvettiin saatana. Tasaan nyt jumalauta, jos tää... Tämmöseks tää peli meni saatana, et... Ei vittu anneta tilaa, niin katotaan saatana. Fraser Smith. Mä katsoin, että onks tää Frasse Almi, mut se oli Fraser Smithi. Joo, mä katsoin, kun äijä lensi mun konnapäliin, niin se ilmat. Joo. Tuli semmonen olo, että ei vittu. Nyt mennään. Saatana. Kuimonen tän sään on. No, en oo, kun tässä on kaksua edellä. Mitä? Tai yhden tavallaan. Oh. En mä oo vielä saanut tota porukkaa kiinni. Joo. Tässä on 3-4 auto porukka. Jan Akseri on seuraava listalla. Se ei haittaa, kun mä oon. Sais mulle sit kyllä mun puhelijota. Voi mä sit, katsotaanko sä tuut, kun ei sit kauaa lämpää. Mä tein. No. Tää on joo, no. Mä voin sit mun Mitä koska sä tuut sieltä? No. Mulla ei kauaa tää kisata kestää, niin mä voisin lämmittää. Pitääkö lämpää? Ei sit väliä. Okei. Ei, mulla ei oo väliä. Mulla ei oo väliä. Ei mulla... Milläs vitulla mä nyt noista menee ohi, että saatana 3 tommosta tehdasmaalattua Porschea vittu edes. No en oo ku vittu tässä ihan sun edessäs. 16. Eiks sun relatiives mukaan näy? Näkö joo näkyy.
Mulla on kyllä vähän ratti rinnasta auto sen verran pakkana, että tää ei kyllä niin kuulee sen. Miten vitus mä nyt nois menen ohi? Saatana, täytyy keksiä joku uusi muussi. Ei vittu. Oi oho vittu. Sehän pomppaski hienosti. Perkele. Just joo, ja off track. Vittu järkevä toi tyyppi, vittu ykkösmutkaa yrittää mennä ohi, että vittu mikä idiootti. Vittu mikä talipää.
hienoa, me ei välis, mulla on tossa tämmönen saatana kierrokseli jäänyt välistä näin, ei pääs vittu ei ohi. Jaaha. Sekin koittaa mennä saatana ohi tätä. Mun mielestä se antoi ainakin hyvin multilaan toi Christopher Staali. Ei vittu, ei. Me ollaan nyt puolitoista kierrosta menty. Ahaa. Jaa, se meni ohittu tossa. No ei se mitään, hyvä. Oi nyt jumalauta. Vittu tää tulee kyllä off-trackeen ja vittu kaikkiin kontakteihin, kun toikin äijä vittu tosta sit päätti saatana vetää perään auttonsa helvetin pompun jälkeisessä mutkas ja vaikka yritin väistää maksimit, silti saatana se vittu osuu tohon vittu vähän kylkeen. Oh, mulla jumalauta jo 16x. Oh, ei saa yhtään vittu tulla, tai tulee vittu rankku. Se onkin hienoa ajaa. Jaaha, Kasperi meni tunteisiin, kun sen lähti autolla paisti, niin hän diskos sit.
ei vittu! Jaha, tuli vaan drive-thru tästä onneks. Vai? Joo, 17 x. Tuli vittu kun lipees hiukan tosta off-trackiks. En tainnut hävit yhtään sijaa. Et varmaan. Mä sain pikkuhiljaa sitä seuraavaa edellä menevää kiinni, mut siihen oli 5 sekuntia vielä matkaa. Et vittu, en tiedä saatana, ei kerkeä enää saamaan kettään kiinni, jollei ihmiset töhöile. Taas sama paikka. Nyt vittua. Meinaa auto saatana toteen lainkaan. Kumi kulunut vähän. Tai lämmäs.
Tuli taas pikkasen, mutta ei ikään. Saatiin niinku minimoitua lähestulkoon tappiot, saatana. Menes nyt vittu G2, saatana, avain 2 pakoon, helvetti, nyt saatana siitä sen varikolle. Ei se mene. Huhhuh, meinas tulla oikein lämmin tää lämpöä, vittu tää on mun kämppäkin nyt. Saatana. Jos lupas huomisille tänne, niin 2-8. Pakkasta, täällä joku kymmenisen. Tuossa oli aamupäivällä 2-2. Olipa surkeeta saatana taas, voi helvetti, vittu paskaa. Ihan tuskasta paskaa. Helvetti, kun noin saatana ihmiset opettelis ajamaan sääntöjen mukaisesti. Se oli kyllä varmaan vähän semmonen saatana joku näköinen aivovaurio siinä se tapahtuma, mikä tapahtuu. No en mä tiedä siinä. En mä en ole huomannut kattoa mitä siinä on se juttu. En mä enkä jaksanut edes kattoa sitä, kun vittu helvetti vituttaa valmiiksi. -11. Okay. Ei vittu, kato, mulla on kohta sanoa toi i-ratingin satana 2500, jos tämä meno jatkuu vielä pitkään. Oi helvetti. En tiiä. Mä menen katsomaan, joko ne on tullut ne ihmiset kotiinsa. Pitääkö sun mennä tekemään tai sapuska vai mitä sä, mikä palaveri sulla oli siellä välissä? Ei, jotain sauna juttu. En mä täällä nähdä jonnekin ja helvetisti kysymyksiä ja kaikkia. Seitsemän. Kohotti mielestä, kun mä en antanut 100% keskittymistä häneen. Niin, ei tietenkään vittu, kun toinen en yrittää painaa limitiltä vaihtona menemään knoksillis. Sekunti tippuu sierrosa aika siitä, mä en mennyt koittaa tätä, mun täytyy mä varmaan jotain saatana hyvittelää sitten, ettei tuu penaltiin. Niin no, syytä. Mä en mene kanssa kattomaan. Kyllä mä luulen, että se menee iltaan, kun mä täytyy varmaan käydä hakemassa. Jos ei ole vielä tullut, niin sitten mä täytyy hakea olutta kaupasta, ettei ole sakliiset sillä illalla, ettei ole yhtään palautusjuomaa. Se olisi aika surullista. Mä lait viestiä täältä, mä voisin kanssa hyökätä sit vähän samoihin aikoihin tullut. Kai sitä pakko on kokeilla sitä dallaraa, millain se menee siellä, saatana. Kyllä mä ajattelin kanssa vähän sitä. Rataa on tuttu, mehän ajettiin se 24 kerran vai kaksikin, mut en mä tiedä, mitä sen dallaran kanssa siellä kuuluu mennä. Täysin tietysti. Joo. Ei mitään, katsotaan niin toi. Joo, palataan ehtoomalla asiaan. Jee. Kyllä, kiitoksia. Jee. Moro. Lopetamme.